Ei ole ihme, että kirkot pikkuhiljaa tyhjenee. Ainakin hyvin monessa maassa on tällainen, niin kuin nykykielessä sanotaan, trendi, tällainen taipumus, että kirkot tyhjenee. Koska Jumalan sanan mukaan rakkaus kylmenee. Monet ihmiset, monet uskovaiset ovat unohtaneet ensimmäisen rakkauden, josta Johannes ilmestyksessä meille oikein muistutetaan, että Herra sanoi, että se on minulla sinua vastaan. Sehän tarkoittaa ei yksityistä ihmistä, mutta koko kirkkokuntia, seurakuntia. Se on minulle sinua vastaan, että sinä olet jättänyt ensimmäisen rakkauden. Ja se ensimmäinen rakkaus on juuri se, miten apostolit uskoivat ylösnouseen vapahtajaan ja elivät sen voimasta. He olivat Kristukselle todistajia, niin kuin me kuulimme Jumalan sanasta. Korintolaiskirjassa Paavali nimittää itseään apostoleisesta vähimmäksi, pienimmäksi, mitättömämmäksi. Hän oli se, koska painos Jumalan seurakuntaa. Se on itseä Kristusta. Mutta sai ottaa vastaan Jumalan armon ja Jumalan lahjan syntyä uudesti. Ja hänestä tuli todistaja. Jumalalle todistaja, Kristukselle todistaja, seurakunnalle todistaja, koko maailmalle todistaja. Ja me saamme vain ihmetellä, kuinka suuria yksi mies sai aikaan. Että puolet nykyisestä Euroopasta saivat kuulla valtavaa sanomaa, joka ei ollut sanoissa, mutta voimassa, niin kuin itse Paavali sanoi. Samassa hän hyvin yksinkertaisesti ja hyvin rohkeasti tunnustaa, että hän aina kun tuli paikka saarnata, hän vapisi. Hän tunsi heikkouden. Hän oli ehkä huono puhuja, vaikka kirjoitukset ovat aika hyvin laadittuja. Vaikka niissä on paljon sellaista, mitä nykypäivän ihminen tai ei ymmärrä tai voi sanoa väärin ymmärtää, mutta hän puhui hyvin selkeästi uudesta syntymisestä ja siitä, että ulkonainen ihminen, sen täytyy vähetä, mutta sisäinen, Kristuksen luoma uusi luomus, uusi ihminen, sen tuli kasvaa, niin kuin Herra tuli kasvaa meidän sydämessä meissä. Ja se on myös tarkoittaa sitä rakkautta, joka tulee rauhan kautta. Ei turhaan Herra ensimmäiseksi sanoi lapsille, rauha teille, shalom, rauha teille. Tänä päivänä ihmiset hyvin usein puhuvat rauhaa, erityisesti siellä Itämaissa. Me voimme joka askeleella kuulla shalom, ja kuitenkin ihmiset vihaavat toinen toisiaan ja taistelevat ja tappavat ja räjäyttävät toinen toisiaan. Ei ole rauhaa. Ilman Jeesusta Kristusta, ilman uskoa ylösnouseen vapahtajaan ei voi olla rauhaa. Ei edes kirkossa voi olla rauhaa, ellei me usko Jeesuksen Kristuksen ylösnouseen kuolleista. Eikä ainoastaan ylösnouseen kuolleista, mutta että meillä olisi osallisuus siihen voimaan. Ei turhaa apostolit opettaakin, että voi olla sellainenkin usko, että on ulkomuoto, uskon ulkomuoto, mutta sen voimaa
ovat kieltäytyneet. Näin apostoli murheessa toteaa. Näin tapahtuu myös meidän keskellämme. Että hyvin paljon on niitä, jotka ulkomuodoltaan, rituaaliltaan ovat valmiit ikään kuin tunnustamaan, että he ovat uskovaisia. Mutta sitten kun he lähtevät porteista ulos, kukaan enää erota heitä tavallisista kiroilijoista, tavallisista juopoista, tavallisista kunnon ihmisistä, niin kuin sanotaan. He tekevät kauhistuksia, kun ovat yksin, ovat ystävät joukossa. Heitä enää ei erota muusta syntisestä, epäuskoisesta kansasta. Tämä on kauhistus Jumalan silmien edessä. Siksi meitä kehotetaankin tekemään parannus, että Jumala tekisi sen ihmeen, että meille voitaisiin vielä armon aika, herätyksen aika, että meille voitaisiin vapauden aika. Synnistä, että me vapautuisimme ja oikein täytyisimme pyhällä hengellä. Niin kuin kuulimme, Herra puhalsi apostolien päälle ja sanoi, ottakaa vastaan pyhän hengen. Ja hän ei tarkoittanut muuta kuin, että pyhässä hengessä voi antaa synnit anteeksi. Pyhässä hengessä toteutuu se, miksi Herra on pystyttänyt kirkon tänne maan päälle, että syntiä saadaan anteeksi. Olkoon ne sitten epäluonnollinen pyrkimys, jota nykypäivänä suositaan, oikein kunnioitetaan ylivoimaisena rakkautena, että etsitään epäluonnollista lihaa. Täytyy ihan murheessa ja itkien sanoa, että kirkon piispatkin kehottavat, että on ihan jumalallista samaa sukupuolta olevat avioliitot. Eikä edes tarvitse olla avioliitossa. Voi vain hakea vähäksi aikaa toista lihaa, mikä on vastoin Jumalan luontoa. Tämä on kauhistava kehitys, mutta se on todellisuutta. Ja tämä on syntiä, jota voi saada anteeksi, jos Jumalan hengen voimasta ihminen pääsee tuntemaan, että hänelle kirkastuu tämä asia. Hän saa synnit anteeksi. Hän voi parantua, eheytyä. Hän voi täyttyä ilolla ja rauhalla Jumalan kanssa. Mutta tämä on todellista taistelua. Jeesus on sanonutkin opetuksessaan, että toisaalta hän jättää rauhan kaikille, jotka uskovat, mutta samassa hän sanoo, että minä tullut tuomaan rauhaa maan päälle, vaan miekkaa. Ja hyvin läheiset ihmiset, isä voi nousta poikaa vastaan, poika voi nousta isä vastaan, juuri tässä hengellisessä taistelussa, uskon taistelussa. Se on myös todellisuutta. Meidän ei tule puhua vain kaunista, yrittää piilottaa evankeliumilla kaikki synti ja kaikki epärehellisyys, epätotuus, mutta henkessä ja totuudessa Jumala johdattaa meidät. Me kaikki olemme syntisiä. Minussa
voi itkien tunnustaa ja Jumalan sanan mukaan saada synnit anteeksi. Näin on jokaisen kohdalla. Ei Jumala tarkoita, että meidän syntimme hän hyväksyy. Rangaistus oli Jumalan pojan päällä, että meille rauha olisi. Kristus on kantanut meidän puolestamme rangaistuksen kuolemaan asti, uhrannut itsensä meidän puolestamme, että meille rauha olisi. Se myös tarkoittaa, jos Jumala on näin rakastanut meitä, niin mekin rakastamme. Ja rakkaus on sellainen, että me tunnustamme meidän heikkouden. Tunnustamme niin kuin avioliitossa. Me emme voi piilottaa jotakin salaista syntiä ainakin pitkään, ettei tulisi avioliitosta loppu. Mutta jos me tunnustamme toinen toisellemme syntimme, niin me saamme anteeksi. Saamme julistaa, niin kuin Herra tässä kehottaa, synnit anteeksi ja saada taas Jumalan kanssa rauhan ja nousta taas kuopasta ylös ja lähteä myös muita opastamaan ja rohkaisemaan uskossa, niin kuin apostolit teki. Ja me kuulimme Tuomasta, kuinka hän oli heikko uskossa, mutta sen jälkeen, kun hän sai Pyhän Henken, hän kuulemma on käynyt Intiassa ja mahdollisesti jopa Kiinassa asti, koska siellä jo ensimmäisellä vuosisadalla, ei vuosisadalla, mutta ehkä kolmas, neljäs vuosisata, siellä jo tiedettiin, että on kristillinen seurakunta, joka sitten oli suurissa vainoissa, mutta sittenkin säilyi, ainakin rippeet. Se kaikki kertoo, mikä muutos tapahtuu epäuskoisessa Tuomaksessa, mikä muutos tapahtuu meissä, kun Herra saa meidät täyttää Pyhällä Hengellä ja lahjoilla, kun me tunnustamme syntimme, kun me vapautumme kaikesta saastasta, kaikesta kivisestä sydämestä ja Jumala muuttaa sen lihan sydämeksi, että se verta vuotaa omasta heikkoudesta, synnistä, mutta samassa se sykkii, kun kuulee Herran äänen. Tätä kaikkea ylösnousut vapahtaja voi antaa sinulle, minulle, meille kaikille. Ja se johtaa herätykseen. Ensin 1, sitten 2, sitten 3 ja sitten niin kuin apostolien teoissa me kuulimme, 30